Morjesta päivää. Vähän sattuu olkapäähän ja ranne on, ei mennä pois sieltä. 2 päivää ollut kipeänä ja vattalihas on ihan rikki. Onko tämä putkarin kosto? Ei sitä. Hengissä selvittiin kuitenkin reissusta. Hienoa oli, kiitoksia. Paljon kipeitä miehiä. Hyvää viikonloppua kaikille ja täällä Rismon pihassa katsellaan, täällä kävellään, täällä on Kloonsvageneita vaan, Mersuja ja Fordia ja edelleen Fordia, vittu jotain tämmöstä Skodan kuppaluoraa. Täällä on kuas, mikä tää 40, mikä V40, Volvokin löytyy perkele ja lisää Volvoa. Volvo-rivisto kasvaa. Ei, saatana. Ja lisää Volvoa. V50. Ihmeauto. Ei, tämmösiä voi. V60. Onko V70 Volvoa olemassakaan? Sitten täällä on tämmönen niinku Petri Seppäsen vittu. Turpo Pösen vittu. Ihan sama vai. Mä oon nauriskellut niin perkele monta kertaa. Kattelut, onko se täällä saatana. Tampesterissa. Äijä, mutta eihän täällä ole turvakaareja ynnä muuta kaikkea. Kattokaa nyt mikä hirviömerkki. En mä oikeesti tämmöstä ostais, jumalauta. Ja täällä kirpputorilla löytyy löytöjä. Vanha 90-luvun Turbo 2 rullaskeitilauta. Joo, mullakin on tämmönen. Mut se vaan happani niin, että siitä ei ole enää mihinkään. Mut Turbo 2 on tämmösten ekat 90-luvulla tulossa Euroopan listalle. Nyt sitten rullalauta tulikaan, niin joku oli sanonut säilyttää Turbo 2 rullalauta. Ja täällä on pienousautoja ja moro. niin. Mikäs siinä? Täällä mennään. Ja totta kai Koiviston kylän paras kirpputori. Täällä on Kloonsvagenin käynnistyskaapelit. Täällä jätkät myy tämmöstä ihme pilipali juttuja. Eihän mä tämmöstä edes ottais ilman tekstä. Mun on paljon paremmat katto patella. 11€. Ja kaikki autolla ei edes saa enää edes käynnistää. Ei jumalata mitä löytää. Löytöjen maailma. Käynnistyskaapelit vain alle 2000-luvun autoihin. Kiitos. Kaikenlaista. Mulla on muuten samanlainen Sappiren kortti. Kyllä. Kitarakin, herrous kitarakin löytyis. Sitten täällä on tämmönen board poker työkalu. Ja kaikenlaisia sitä on nähty. Ja mitenkä tää edes toimii? RCA johdot vaan ja kitarakin muka toimii. Mihinkä? Telkkari vai? Lähdöt? Joo. Ja täällä on muistia. Mitäs muistia täällä olisi? Muistikaapuja, 4 kappaletta. Ei testattu. Nää on DDR3 sieltä tässä oleva. Vai 2. Hinta ois 4€. Täytyy tutkia. En mä tommotteisiin koskekka. Joo, tutkitaan. Täältä löytyy tämmönen joku ihme Star Male karaoke boksi. Kun nähdään niitä miniversioita, mutta on aivan sama elektroniikkaa sisällä. On täällä kuitenkin joku linjavalot olevinaan. Ja peräpää on aika tämmönen hupsun hauska lelu. Leluhan toi on. Leluja on nähty paljon. Ja tämmöstä täytyy Prismasta kokista. Emmentaalia. Mustaa makkaraa ei tällä kertaa, kun musta makkara oli liian pitkä jono. Että semmosia. Seuraavaksi tonne. Alkoon. Täällä lyödään heti tämmösiä niinku Ekmanin sopimuksia ja täällä on ihan dollareita ja niitä muuta kaikkea. Rahaa löytyy, monta seteliä, kaikkea hienoa meininkiä, juu. Sä toi muuten mutterikin kaupan päälle. Näin, joo. Ei meillä taas muuta. Vaihdetaan noin 100.